Alamäessä pitää heittää näin, koska näähän pyörii aina. Joo. Mutta noin tässä on käynyt opetteleminen on monen sortista joita lähti käyttämään. Kyllä varmaan. Mutta 60 vuotta aikaisemmin. Siitä se vaan läks, katsokaa. Ei sitä joka poika mene. Autoliikenteen kannalta.
Joo, 12 vuonna on viidessä. Se tulee siihen, niin tiedätkö lasiin. Kaksi. Joo. Kasvanut nää pyllyt, oli minus 5 vuotta. Yhtenä uutuustuotteena on Åkerman suikka. Nähtävillä todellinen erikoisuus. Nosturi, laite, amerikkalaismallinen. Pääset saimme siellä? Pääsen. Hyvä. Oliko sullakin toi sama kypärä? Oli. Tyhjennysmyynnissä. Ai taas.
noin sotainvalidit tai jotain, oliko sitten se välirauha, niin 3 viikkoa ne väänsi Lappajärvellä näitä. 11-vuotias tyttö isänä. Väsytti, kyllästytti, mutta kun tämä valmistui, isä heitti sen kasalle ja sanoi nimensä. Se kiinnosti, että mikä on seuraavan nimi, vaikka väsytti ja muuta. Sitten sanoi, että hän oli jokainen rippikoulun käynyt, kun hän tajusi, että isä piti tällä tavalla kiinnostusta, kun se pienen tytönkin oli se aputarve. No jotain käsitystä niistä mittasuhteista saa, että kun otetaan pelkästään Lieksanjoen uitot niin kuin sitten vielä 50-luvulla, niin on laskettu, että 55 000 kappaletta tehtiin yhden kevään aikana tämmöisiä närelenkkejä ja niitä teki naiset ja lapset ja monet jätkät teki yksinään sitten. Ja sitten mentiin uiton mukana, kun uitto meni eteenpäin, niin oli molemmin puolin jokea, niin miehet teki näitä, koska nämä oli kertakäyttöisiä. Kun lautta oli laskettu johonkin kosken niskalle, se avattiin kirveellä poikki ja sitten laskettiin sinne ja seuraavat miehet teki taas seuraavalla järvellä. Mutta pyrittiin paljon sillä, että muutama pölkky jätettiin sidottuna sinne, mutta kun kaikki koski ei ottanut vastaan ja jos se oli mutkalla siellä nipussa linkussa, niin... Mutta no niin, tässä on nyt niinku 2 puomia, nämä on molemmat 7 metrisiä ja vähän paksumpia. Aika laillakin paksumpia. Niin. Ja pitäisi tehdä tämmönen niinku köysilenkki. Tämähän on niinku köysi nyt sitten, kun otetaan täältä auki vaan. Kyllä se nyt menee vaan. Tässä oli nyt tämmönen 7 huomakirves, millä niihin isoin tukkiin tehtiin nämä tämmöiset suorakaiteiset reijät. Ja sitten vielä oli yksi, että jos puu heitetään veteen, se hakee yhden asennon, missä se ui. Niin se piti olla pystyssä, että tää on näin siellä ui. Niin nämä kaverit, jotka jokitörmällä niitä veisteli, niillä oli silmä, mutta pitkä kokemus, että noin, se Lasse pistäisi vähän näin, niin nyt se on suoraan. Ettei se mene sitten ristiin siellä hinatessa, niin se ei kestä. Olkaa siellä takana, että ihmiset näkee. No nyt tossa nää oltiin puoli säärtä, puoli reittä, oltiin siellä kylmissä keväisissä vesissä. Ei ollut kalastajan pitkävartisia, eikä ollut muovirukkasia, oli semmoset kintaat taikka virkatut, jokut panttuut tai kuinka sanottiin, vaikka ne oli märät ja pihkaiset, niin ne kuitenkin kesti vähän kädet vääntää. Tässä oli monesti nuori mies oli tässä opissa. Se oli sitä varten, että kun vanhan miehen jalka lakkaa heilumasta, joutuu tammenvahdiksi sinne kiviaidan taakse. Me ollaan niin molemmat nuoria tässä nyt. Että... Ja nyt sitten toi koppu pitää olla pystyssä. Koppu on pystyssä. Nosta se ihan pystyy se koppu. Joo. Nosta se pystyy sieltä. Kyllä se nousi. Niin, mutta nyt heti, että kato ihmiset näkee, mitä on kysymys. Nosta ihan pystyy se. Toi koppu on nyt sitten pystyssä siinä. Se pitää olla ihan pystyssä. Ihan, niin. Noin. Ja tuon ihan saadaan se kireillä, kun se on ihan pystyssä. Ja tämä solmu- ja koppusysteemi piti olla veden yläpuolella. Jos se on siellä veden alapuolella, kapeikot ja kivikot sen tuhoisi. Ja nyt siinä tehdään sitten solmu. Sitähän ei saada niin kireille kuin nailonnarut tai köydet. Mutta tämä koppu on sitä varten, nyt kun tulee siellä aallokossa edestakasta heilutusta ja niin tämä koppu törröttää pystyssä, niin se solmu ei pääse sieltä ylittä hyppään. Ja nyt se on väliä solmu, aallokko pitää sen kosteena, niin se venyy ja kulkee, mutta se ei pääse hyppään ylittä. No kyllä se. Se siinä olikin, että kun paljaan käsi jos tehtiin, niin kylmissä vedissä tuli naarmuja vedet, mutta sitten oli ne pihkaset taikka sitten nuo virkatut vanttuut, kun ei ollut muovirukkasia. Ja tosiaan oltiin puoli se reittä ja kun ei ollut niitä pitkävartisia. Tässä on semmoinen selitys, että kato kitarasoittajalla se ei haittaa mitään vaikka on sormet pihkassa, mutta sitten kun hanurisoittaja soittaa, niin se on siinä sarttuu sormet heti sitten näppäimiin, ei siitä tule mitään. No sitten tossa sitten jää kitara on ihan helppo soittaa, vaikka olisi sormet milkaaris paskasta. Hanuri on vaikea.
Tuossa loppuussa jätettiin tuohon häntään solmu. Uittomiehet oli luontoystävälliset. Tähän tuli västärättiin. Otetaan ylös vielä. Varo vähän. Aha, siellä tuot hevoskiertoa. Tuolla konehallien takana siellä on mahdollisuus ratsastaa hevosella. Ja siellä kotimaisten moottoritehtaiden tuotantoa todella pitkältä ajalta iäkkäin täällä käynnissä olevista ja käyntikuntoisista moottoreista on 1910 valmistunut vähän semmonen tavallista voimakkaamman puoleinen Wikströmi. Pari-kolme vuotta sitten oli. Niin se aika pitkään se yritetään lyödä ja piti vähän turhan kokonaan. Suomen maatalouteen on kertynyt vain noin 10 ja varsin rankka. Toimintaa, mutta
terva tuotanto on siellä sitten seurattavissa. Ja kympinällä varmaan oikein tervaa. Aha. Yleistyy oikein voimallisesti tuosta. Voi olla, kun minä osaan ajattelin aina. Tänne ilmaantuu esimerkiksi tuo Anomat. Doitseja tuli silloinkin. Mutta kaiken kaikkiaan suomalainen traktorikanta siinä 30-luvun päätteeksi oli erittäin Fordson-sitoinen. Fordsonin markkinaosuus oli tuolla 2/3 luokkaa ja nämä vuosina 3/4 myydyistä traktoreista oli Fordsonilta. Toiseksi eniten oli IHC-yhtymän TI.
Ja nyt ottaa saada lanspuutoksia vielä käyntiin, mutta että antaa katsoa. Kyllä tuo iso elämä pystyy merkkiään edustamaan kunnialla, vaikka tuo pieni, mutta se ei lähtisikään. Tai jos se lähtee käyntiin, niin toivotaan, että se moottori käy oikein päin. Eilen se nimittäin teki semmoisen tempun, että se kyllä lähti pyöri väärinpäin. Näissä tämmöisissä moottoreissa on se vähemmän huvittava tapa, että käynti suunta voi muuttua. Suurin osa niistä oli kyllä sitä pienempää versiota, mutta jonkin verran noita isoja. Seuraavaksi päästään 50- ja 60-luvun vaihteeseen, tarkemmin kyllä 60-luvun alkuun. Porsche listoilla kilpailu. Tämmöisistä 50-luvun alun yksilönkeristöyksissä ilmoitetaan olevan 15 hevosvoimaa. Ja se luku kannattaa muistaa siitä, että kun Valmetin traktorituotanto alkoi, niin silloinhan siinä piikkilangan kiristäjät herjatussa, siinähän ilmoitettiin myöskin 15 hevosvoimaa. Mutta jostain syystä vain Valmetin 15 naureskeltiin ja unohdettiin, että kyllä niitä on muitakin vielä pienempitehoisia. John Deere M ja tämä on sitten semmonen John Deeren malli, joka ihan oikeasti on tuotu Suomeen. Mutta tämä on tuota ihan 50-luvun alusta, eli malli 50, vuosimalli siis. Ja nyt jänttimmät tekniset tiedot, eli tilavuutta tuolla koneella on melkein 1,5 litraa 1,45, 2-puttinen kone ja traktorin oma paineittuna 300 kiloa. Tuontisäännöttely aiheutti tosiaan sen, että näitä amerikkalaistuotteita, näitä ei kovin montaa Suomeen saatu silloin 60-luvun alusta. Ja John Deere pysyi oikeastaan kaksikieliseen Suomen merkkinä, koska Laator oli maahan tuolla. Sitten 60-luvun puolelle ja
noissa kunnallisteknisissä töissä ja metsätöissä käytettiin ja suosittiin oli tämä meriputtunen Universal Horn. 50-luvun alkuvuosina Nuffitin tuonti Suomeen alkoi ja se alkoi vähän ikään kuin myöhässä sikäli, että tuo Nuffit, se oli traktorina niin onnistunut tapaus, että englantilaiset maanviljelyspiirit onnistuivat vaikuttamaan Englannin viranomaisiin niin, että Nuffin 50-luvun alun tuotanto edustava ja meillä aika epätavallinen Normanto. Parin otteeseen noita Normantteja tänne tuotiin ja maahantuojana oli Suomen autoteollisuus Oy, eli SISU. Mutta autotehtaalla oli sitten muitakin kaupallisia intressejä niin, että se esittiin myöskin traktorituojana ja merkkinä oli tämä Norman. Kovin montaakin näitä Normantia ei koskaan tänne ilmaantu. Sitten mennään vaikka tähän tuonne tienrakennustyömaalle taikka Savotoille. Erkson Supermajor ja sitten tämmöisenä manuel-versiona puolitella varustuksella. Ei todellakaan ole koskaan ollut mikään maataloustyökalu, mutta Savotoilla teitten tekoon ja sitten puutavaran lähikuljetuksiin Savotoilla tää on ollut varsin pätevä peli. Ja sitten noissa maanrakennustöissä hyvin käypäinen yksellä. En usko kyllä, että kukaan olisi testannut. Jos oltais Pohjanmaita, niin sitten sanottaisiin, että Roitsi tulee. Mutta täällä täytyy sanoa, että Deutsch taikka Toutsi. Ja tässä on nyt kaksipikkunen, kun Jokelan Erkki ajoi Tosinen. Ja siltä ajalta, jolloin Suomen koneliike oli Deutschin maahantuojana. Ja Deutsch oli siellä Suojen tuntumassa myynti- ja rekisterivirastoissa. Sitten esille Taavetti, David Brown ja edetään sitä 60-luvun alkupuolta edelleen. Tuossa traktorin kuljessa kun lukee, että implementit, niin se tarkoittaa sitä, että siinä juuri 60-luvun alkuvaiheessa nämä eri traktoritehtaat kilpailevat sitä. Taavetti oli siellä 6. sijan tienoilla yleisyydessä silloinina aikoinaan. 60-luvun puoliväli lähestyy ja Volvon Busterit perustaa sitä aikaa. Näitä Bustereitahan koottiin jonkun verran tässä aika lähellä, eli Porvoossa. Fiskarsin tehtaalla on koottu muutama 100 Volvo Buster-traktoreita, mutta että sitä ei edes Fiskarsilla enää ole vuosikymmeniin muistettu. Volvot olivat tekniikaltaan hyviä traktoreita, mutta hintaa niillä kyllä tahtoo olla huomattavan paljon, niin että se ei oikein myyntitilastoissa koskaan kovin korkealle nousu. Seuraavaksi sitten oikein hirvitys, mutta se on aika hieno hirvitys ja samalla se on Jokelan Janin tämän vuoden tuotantoa. Super Kulposen
entisointi valmistui tuossa ihan runsas viikko sitten. Mutta nyt se on tosiaan voisi sanoa varsinainen ensio syntyminen. Tekniikalla ja niihin perustuvia koneita, niin Suomessa näiden myynnistä ja huollosta ja tämmöisistä on huolehtinut Fordin organisaatio. Sitten vaihdetaan väriä ja alkuperämaata. 50-luvun puolivälistä Fiat pyörätraktoreiden tuonti alkoi semmoisen 30 vuoden tauon jälkeen. Nimittäin 20-luvun alussa Suomeen tuotiin joku tommonen, jolla oli myynnissä tuo Nuffiltti, niin kaara jäi myöskin maahantuojan omissa Tässä on nyt vielä vähän semmoinen erikoisempi tapaus. Tää on yksilö voimistelee. Se nostaa itsensä vaikka maasta irti. Tuo erikoinen laite tai tämä voimisteluteline, tämä on kuulunut ihan Fergusonin omaan tarvike- ja isävarusteluetteloon. Mutta huomaatte, että tuo auttaa aika paljon, jos vaikka pitää tuo takapyörä vaihtaa. Siinä on sitten vielä semmoinen tellinki, että sen avulla nousee myös etuakseli ilmaan. Niin, että jos täydellinen tämä pikkuinen harmaa nousi hetkessä suomalaisten himoutuimmaksi traktorimalliksi siinä 50-luvulla ja monessa muussa maassa tilanne oli aivan sama. Kun aikaisemmin työkoneita oli pitänyt hinata ja vetää ja raahata tuolla traktorin perässä, sitten jollain hyvin monimutkaisella systeemillä nostella ja laskeen, niin tämä pojattusten nostolaite moninkertaisesti. Ajan täystelavarustuksella. Maanrakennustöissä näitä on käytetty aika runsaasti. Tää on 50-luvun puoliväliä ja niihin aikoihin telatraktoreista yksi yleisimpiä, mitä Suomessa 50-luvun puoliväliä aikoina myytiin. Näitä on ollut työvaltion käytössä aika paljon ja näitä on ollut tuolla isojen metsäfirmojen isoilla työmailla. Alkuvuosien käsitteiden mukaan tässä on sitten supertraktori tai suurtraktori Massey Harris dieselmuunnoksena eli Perkinsin dieselmoottorilla varustettuna. Yleensä noihin aikoihin traktorit tehtiin bensa tai petroli käyttösinä, mutta että traktorikoko oli semmoinen supertraktorin koko. Sitten takaisin 50-luvun alkupuolelle ja omana aikanaan
huomattavan vahva traktori tämä Steyr tai Steyr, itävaltalainen dieseltraktori. No tässä oli 30 hevosvoimaa. Eli se alkaa ihan eri numerolla kuin mitä muiden traktoreiden tehottu niihin aikoihin, koska ne alkoivat kakkosella yleensä. Luvulla ja Saksan pienisellä alueella ja nyt mennään ihan oikeasti Saksaan. Wilmer. Se kuului niihin merkkeihin, joka ilmaantui Suomeen siinä 50-luvun alussa. Silloin kun parin vuoden aikana tänne ilmaantui uusia merkkejä. Mitään merkkiä ei kovin montaa, mutta että se kirjavuus oli melkoinen. Ja Wilmer oli yksi näitä silloin esille putkahtaneita ja sitten melko nopeasti unohtuneita merkkejä. Wilmereitä tuotiin vielä 50-luvun puolivälistä uudelleen ja tämä nyt liikkeellä oleva Wilmer on sieltä Euroopasta päästä eli 50-luvun puolivälistä. Tuolla Saksassa Wilmer oli moottoritehtaana oikeastaan tärkeämpi kuin traktoritehtaana. Nimittäin Wilmerin moottoreita on käytetty kyllä munkin merkkisissä traktoreissa. Sitten loistotraktoriksi kutsuttu ja loistotraktorina mainostettu oikein kuuspikkunen amerikkalainen Oliver. Hyvin automainen verrattuna niin 30-luvun muihin traktoreihin. Sähkövarusteisena huomattavan monipuolinen verrattuna siihen, mitä traktoreita yleensä käsitettiin kyllä. Se oli verkkopuolella. Ja toi Olivereita traktoreiden puolella samahan tunti tosiaan rajoittu käytännössä tuonne aikaan ennen sotia. Sotien jälkeen tänne tuotiin kyllä Oliver-merkkisiä koneita, mutta ne olivat melkein järjestään sitten telaketjukoneita. Amerikkalaismerkki, mutta pienikokoinen ja taas sieltä 50-luvun alusta. Oikeastaan niitä semmosia poikkeustapauksia suomalaisilla traktorimarkkinoilla. Tai keissin maahan tuojana oli keskusosuusliike OTK ja semmoisen omana ideologisen suuntautumisensa puitteissa, kun keissiä mainostettiin sitten työviljelijöille erittäin sopivana, koska tuota OTK oli edistysmielinen asuuskauppa-liike näitä. Keissiä ei koskaan tuotu oikein isompia määriä, muutamia kymmeniä kuitenkin silloin tuontisäännöstelyaikaa ja OTK olikin sitten aika heikosti näkyvillä traktorikaupassa. 40-luvun lopulla se kuitenkin aloitti ja yritti keissin tuontia ja tää oli tosiaan 50-luvun alkuun. Mutta samaa tyyppiä oli ne 40-luvun lopussa muutamat Suomeen tuodut. Jokelan museon traktorikokoelmiin kuuluu myös Minneapolis Molin. Tän tyyppisiä traktoreita ei Suomessa ole myyty, mutta tää on nyt jälkituontina ja vertailukappaleet Minneapolis Molin ZTU. Ihan oikeasti Suomeen tuotiin 20-luvun alussa joku kappale Minneapolis Molin merkistä, mutta se oli kantajatyyppinen traktori. Ja vaikka sitä sitten tosiaan testattiinkin täällä ihan virallisesti, niin varsinaisesti myytiin, mutta ei ilmaantunut eikä koskaan yleistynyt. Mutta ottahan
vertailukohtaa sitten taas, että minkälaisia ja minkä näköisiä värkkejä missäkin päin on tehty. Ja tuossa aikaisemmin kun kehustelin sitä Massey Ferguson 65 traktoria, että sitä monet piti hienointana koneistuksena mitä ovat tehneetkään, niin tässä on seuraajamalli Massey Ferguson 165. Kun 60-luvun puolivälissä tosiaan mallistot muuttui ja Massey Fergusonilta tuli 4 eri kokoisen sarja, niin tässä oli sitten se toiseksi suurin aikanaan. Ja Suomessa hyvin menestyneen kaupallisesti ja hyvin suosittu käyttäjien kesken. Tässä taisi jatkua se 65-mallin hyvä perinne, että kestävä ja hintaan nähden oikein mahdottoman hyvä traktori. Sitten sellainen tapaus, joka osoittaa traktoriteollisuuden globalisoitumista jo siltä ajalta, kun sana globalisaatio ei vielä käytetty. McCormick ja International merkithän oli koettu hyvin amerikkalaisiksi, niin vaikka Englannissa olleita tehtaitahan tänne paljon tuotiin, mutta sitten tuotiin myöskin Länsi-Saksasta. Ja tämä McCormick, tämä tukka 434, tämä edustaa sitä Länsi-Saksaa. McCormick-linjaa. Niitä ruvettiin tuomaan 50-luvun lopulla jo, mutta sitten 60-luvun oikeastaan se oli justaan puoli vuotta sitten, 66, kun myyntiin tuli sitten uusi mallisto ja uusi ulkoasu. Tämä edustaa sitä omana aikanaan uutta muotoilua, tämä kokolinja. Niitä oli sitten ihan samalla muotoilulla sekä Englannissa valmistettua mallistoa että Saksassa valmistettua. Ja olihan niissä sitten yhteistä huomattavan paljon tuossa tekniikassakin. 50-luvun lopun englantilaiset ja saksalaiset McCormick-mallit, nämä poikkesivat teknisestikin toisistaan hyvin paljon, mutta että sitten kun 60-luvun puolivälissä hommat uusittiin, monella suunnalla tuli uusia mallistoja, niin IHC-mallistot muutettiin niin, että ne tekniikaltaan olivat koko lailla samaa valmistajatehtaan sijainnista riippumatta. No samaa IHC-konsernia sitten edelleen, mutta tämmöinen kuppi, elikkä pentu, ja niin kuin tuosta näette, toi ei ole täyskokoinen traktori, mutta ruohonleikkuukoneen versiona se varmasti huoltaa paikkaansa. Ja 50-luvun jälkipuoliskolla tämmönenkin vehje on ollut valmistuksessa ihan Pohjois-Amerikan Yhdysvalloissa eli USA:ssa saakka. Niin, että ei niitä pikkutraktoreita pelkästään Euroopassa tehty, kyllä se on hyvin amerikkalainen ilmiö. Tämä on Thermal International nimiyhdistelmää kantava klip on yksi esimerkki. Tämä amerikkalaisversio on oikeastaan vähemmän traktorin näköinen kuin Ranskassa IHC-tehtaalla. Myöskin Cook-nimellä tehty pikkutraktori, mutta ranskalaiset pitävät ihan omanaan, mutta että enemmän se on sukua tällä amerikkalaisella serkutaan. No
nyt on sitten punainen. Oikein näyttäisi hiljattain määrätyltä punaiselta. Ja tärkeä tapaus suomalaista traktorihistoriaa. Tatra, Tampereella valmistettu. Ja Tatra esiteltiin ihan 40-luvun lopussa, mutta että myyntiin se tuli varsinaisesti 50-luvun alkaessa. Ja niitä valmistettiin ja myytiin tämmöiset, sanotaan runsaat 800 kappaletta. Tuotanto hiipui sitten jo 50-luvun puoliväliin tultaessa. Vaikka Tatra oli aivan kelpo traktori ja siinä oli muutamia oikein päteviä yksityiskohtia, niin sillä oli sitten hintaa niin paljon, että se ei ollut kilpailukykyinen sen hinnan vuoksi. Monille Tatraa ajatelleille vaihtoehdoksi sitten kuitenkin tuli verkkomajoille. Amerikkalaismoottorityössä Tatrassa, semmoinen Kaukassa merkkinen. Seuraavaksi Jokelan museon kokoelmiin kuuluva erikoisuus Marshallin Field Marshall dieselkone, jonka käynnistysjärjestelmä on hieman omaperäinen. Se kun ammutaan aulikon panoksella käyntiin. Tai sitten huomavat, miten suojahattu lensi. Englantilainen ja Englannissakin hyvin vähän myyty tämä Field Marshall. Mutta erikoisuutensa vuoksi tää on oikein semmoinen harrastaja. Massey Harris ja iso malli 745. 50-luvun puolivälissä tämä oli niitä vahvemmanpuoleisia ja tehtaammanpuoleisia traktoreita, mitä oli saatavilla, jos sitten sattui olemaan saatavilla, koska tuontisäännöstelyhän oli tuohon aikaan vielä voimassa. Kovin monelle tilalle oli joitakin niitä on tuotu ja joitakin on säilynyt näköjään. Ja älkää nyt sitten missään tapauksessa erehtykö ajattelemaan, että näette piikkilangan kiristäjän. Tämä ei ole mikään piikkilangan kiristäjä, vaan tämä on seuraaja malli Valmet 20. Tourilan tehtaalta kuitenkin. Ja Valmet 20 tuli myyntiin 50-luvun puolivälissä. Ja siinä oli tehoa jo tuollaisessa 18.